Me ollaan täällä kansainvälisellä vapaaehtoistyöleirillä ja täällä on nyt tällä hetkellä 19 nuorta ympäri Eurooppaa ja maailmaa. Ja me ollaan tässä nyt 10 päivää tällä leirillä ja 6 päivänä tehdään töitä täällä saaressa. Tämä on hirveän halpa ja helppo ja kiva tapa nuorille matkustaa ja tutustua muihin nuoriin eri kulttuureista. How's going? Well, you can go there. Yeah. Nice. Nah. Sauna, fun and a lot of food. Fun and work. Need someone to